synnyttää kohta. Kuulitte sen? Tuliko sä taas Toivottavasti se ei synnytä poikia. No synnyttääkö toi poikia? Toi pullo. Hei, jos on jo synnyttänyt, niin jos on mamma. Jos on mamma. Moro, moro. Tuliko sä taas kattoo? Oot tällainen. Siinä on kurisu ja eli kometso. Eli ota. Laita päälle. Ota. Näin. Nyt se kuoli. Koska sillä on kuoli. Tulit taas kattoon, niin. Kylläpä olet rohkea. Äiti koppelo juoksi. No.